moi! Tervetuloa tänne Taikastudioon. Me ollaan saatu vuoden aikana hirveästi postia ja nyt on aika kurkistaa jouluposti. Niin, tulikin näin iso tonttuposti meille. Siellä on runo mukana. Ja tähän runoon liittyy myöskin laulu. Niin, se menisi näin. Mistä tunnet pienen tontun? Mistä tunnet pienen tontun? Punaisesta lakistansa, harmahasta parrastansa, hymystänsä lempeästä, katsestansa veikeästä. Siitä tunnet pienen tontun, siitä tunnet pienen tontun. No mistä löydät pienen tontun, mistä löydät pienen tontun? Polulta taapertamasta, tieltä tepastelemasta. Hämärissä huiskimasta, lasten korvaan kuiskimasta. Sieltä löydät pienen tontun, sieltä löydät pienen tontun. On hieno tonttu ja tosi iso. Kiitoksia. Tän on meille lähettänyt Viitasaaresta päiväkerhoryhmä. No niin, ja tonttu menee sinne ja sitten kurkataas mitäs muuta täältä meidän postipinosta löytyy täällä. Oho! Nyt on tullut lentopostia, tai siis lennokkipostia. Juu, oikein kaksin kappalein. Täällä on punainen lennokki ja sitten on hieno värikäs lennokki. Lennokkipostia meille on lähettänyt Taave 7 vuotta. Kiitos. Katsotaas, kuinka lennokit lentää. Vielä toinen. Ui, se lähti pitkälle. Ai, mutta Postia riittää. Otetaan tästä sitten pinon päältä seuraava. Hei, ihana joulukortti. Tän on lähettänyt Pisara 5 vuotta. Pisara käy päiväkodissa ja tästä kortista löytyy päiväkodin ryhmäläisten nimiä. Tai ryhmien nimiä. Siellä on karvatassut ja töpöhännät ja tupsukorvat. Ja on paljon kimalletta ja kaikkea. Pisara on tämän ihan itse tehnyt. Kiitoksia joulukortista. Ja sitten, mitäs täältä pinosta sitten otetaan? Otetaan välillä askartelu. Näin hienon poropäähinen on lähettänyt Elias 5 vuotta. Kiitos. Taitaa olla Petteri punakuono, kun on noin punainen nenänpää. Hei, ja nämä sarvet on näköjään tehty kädestä. Onpas hieno. Nyt sitten vaan jouluna laulamaan ja leikkimään kaikenlaisia tonttuja poroleikkejä. Joo. Tää on hieno, kiitos. Ja sitten mitäs? Ja vielä ehditään ottaa yksi piirustus. Tämmösen piirustuksen on lähettänyt Ebba 6 vuotta. Siellä on tonttu tyttö ja tonttu poika kovassa touhussa. Siellä on näköjään paketoinnit menossa. Hirveesti paketteja. Kyllä tontuilla on työtä näin ennen joulua. Mm. Kiitos Eppa tästä piirustuksesta. Mutta tähän Eppan piirustukseen liittyy myöskin muutakin. Ja nämä ei olekaan piirretty, vaan nämä on askarreltu ja leivottu. Mm. Eppa on leiponut pipareita ja koristellut ne hienoksi. Kiitos näistä. Näitä on mukava sitten syödä näin ennen joulua. Posteja olisi vaikka kuinka paljon, mutta kaikkia ei ehditä tässä nyt näyttää. Mutta kaikki on nähty ja luettu ja esille laitettu tänne meidän studiolle. Katsellaan niitä taas toisen kerran. Siina ja Taikaradio-orkesteri toivottaa täältä studiosta oikein mukavaa joulua kaikille. Laulellaan taas, kun tavataan. Moi moi!